Morotas kaikille, Miro tässä ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pienen lykkäyksen jälkeen Season 4 on vihdoin saapunut Modern Warfareen. Ja tätä mä oon kyllä oottanut kovasti, koska mä vedin sen viime seasonin Battle Passin läpi varmaan joskus kuukausi sitten. Ja sen jälkeen mulla ei hirveästi ollut motivaatio pelaa mitään perus multiplayeria. Ja jotenkin Warzoneinkin on vähän vähentynyt kiinnostus. Niin mahtava saada tää uutta kontenttia ja syytä grindata taas. Tosiaan tää intro-ruutu on vaihtunut. Tää näyttäis olevan se yksi mappi alkuperäisestä MV:stä. Mä en muista sen nimeä. Varmaan kuin Chernobyl. Ja mä en kyllä tarkemmin tiedä yhtään, mitä tän päivityksen mukana on tullut. Varmaan joku uusi mappi, toivottavasti. Ainoa vissi, mitä mä tiedän, on se, että Captain Price tulee kai olemaan pelattava hahmo monin pelissä. Yes, daddy. Hold up. Wait a minute. Let's get it done. Yeah. Neymar. Bravo 6. Let's go, Mara, you are out of here. Hello, darkness, my old... Ja siellä oli toi Kyle myös. Ah, mut se pitää ostaa erikseen. Sorry Kyle, mut mä en tarvii sua, kun mulla on Price. Ostaa Battle Pass. Wow! Otetaan se Price heti käyttöön. Mä en edes muista, mitä mä oon niinku viimeksi grindannut tässä, varmaan tää SMG-tä. Ai niin joo, Bisonille mä oon kultaa grindannut, tää on... Mä vihaan taas, että tää on ihan ass. Mä otan tohon termaaliin, koska mulla oli joku mission jo Thermal Sight Opticilla longshot killsseä. Scrapyard 247. Se on muuten uusi mappi. Eiks Scrapyard oo tosta MV2-sta yksi mappi? Mikä tää on? Warzone Rumble. Large scale team deathmatch in areas around Verdansk. Oh damn! TDM jossain niinku Warzone mapin alueella. Eikä vaan haluu mennä tonne Scrapyardiin. Okei joo, tää on tää mappi. Tää on MV2-sta, eiks niin? Siis vitsi tuntuu oudon, koska mä en oo pelannut siis multiplayeri varmaan pari viikkoa. Ja Warzonekin mä oon pelannut PC:llä lähinnä, niin mulla on touch ihan kadoksissa. Kahden KD. Helppo ja kivaa. Kertokaa kommenteissa, että pelataisiin jopa Warzone tai ihan perus multiplayeria. Ja olitteko tyytyväisiä tähän Season 4 päivitykseen, ainakin tähän alkuun. Varmasti tulee vielä Season 4 aikana jotain uutta, mutta tähän mennessä miltä on vaikuttanut. Ja mikä on seuraava mappi jostain vanhoista kodeista, mitä toivoisitte tähän peliin. Tosiaan vielä toinen matsi täällä Scrapyardilla. Mikä aimi. Mä en oikeasti yhtään tykkää tästä Bisonista. Eikö se mukaan longshotti? Come on, come on. Pääsen eroon tästä termalista. Well, that was a load of shit. Voisin kyllä mennä pelaa yhden soloonkin Warzonein pitkästä aikaa täällä videolla. Come on! Oh my god. Alo, onko täällä ketään? Mitä? Tässä voisi saa longshotin, jos näkisi jonkun. Come on nyt. Ah, presi! Oh, siihen niin. Jee, yks. Joo, ei kyllä niinku 4-5 tunnin yöunet plus se, että ei ole pelannut multia tai edes Warzonea pleikalla viikkoja tai pari, niin ei oo hyvä yhdistelmä. Siellä. Yes. Mä kyllä haluaisin, että se terminal tulisi tähän peliin, mutta sille mä ymmärrän, että ne heti haluu niinku heitä kaikki klassikkomäppejä tähän peliin, et sitten jää myöhemmille seasonille mitään. Mut sitten se mä nyt kuinka monta seasonia tässä on jäljellä vielä. Tänä vuonna pitäisi tulla uusi kodio. Vai tekeköhän ne tähän vielä pidempää seasoneita, koska Warzone? Vai en mä tiedä. Damn straight. Okei, okay, yksi ainakin. Toinen. Yes. Yllättävän hyvin tää matsi on mennyt, vaikka tuntuu, että on jotenkin ihan ruosteessa. Ei mä nehti! ...34-23. Ois voinut mennä huonomminkin. Mä menen kyllä nyt kokeilemaan tätä Warzone Rumblea. Onks aina niinku joku tietty alue sieltä Verdanskista, vai niinku silleen, että on monta eri alueet, jotka voi tulla randomisti eri matseihin? Thank you.
Oh shit. Sain ne molemmat siellä. Ota sitä. Älä, miten mä ampun tosta ohi? Tää on meidän puoli. Okei, nyt mä annan ton tyypin tuolta. Mä sain sen! Ota sitä hyvää. Toi on niin satisfying ampuu noin kauas. Who can say where the road goes? Toi Warzone Rumble, niin ihan siisti idea, vähän jotain freshia. Mut en mä usko, mä tuun paljon sitä pelaamaan. Eikö se ole vaan toi niinku tietty mappi tai tietty alue, mistä pelattiin just äskeisessä matsissa, mut ei toi niinku ton sniputtamisen lisäksi tunnu tarjoavan silleen mitään, mitä mä pitäisin erityisen hauskana. Voi olla, että jotkut tietyt alueet vois olla parempia ns niinku normaalille pelaamiselle. Kai ton on kiva mennä välillä sniputtelemaan, mutta en usko, että tuun paljon tohon koskemaan. Okei, okay, tää on siis tosiaan Gunfight-mappi, mutta nyt vedetään TDM:ää täällä. Ja mietin, että onkohan tää jossain vaiheessa tulossa se Kouvola, tai se Chernobyl-mappi MV1:stä. Vai onko se niinku tässä, koska tää on se, tossa se karuselli ja... Mikä karuselli? Siis... Dumbass, motherfucker. Ja tuolla näitä olevan rakennukset kiinni. Beast mode. Fuck. Yes! Ai toi kai on longshotti. Tää on SMG! Toi on longshotti. Kobe. Mä menen vielä yhteen HC-matsiin, koitan nappaa pari longshottia sieltä. Ja sen jälkeen yksi Warzone solo. Tai ehkä pari, riippuu kun nopeammin kuolee. Arklov Peak. Ei todellakaan mikään huonoin mappi longshottien saamiselle. Vitsi, mä olin hämmentynyt, kun mä en nähnyt sitä. Dammit. Antakaa joku mulle helppo longshot-tappo. Yes, come on. Yksi vielä. Ja se tulee täältä. Ei tukka. Vaan se tulee täältä. Ei tukka. Tulee. Ei tukka. Oh yeah. Mä jätän tähän kuitenkin joku korkean kantaman skopen nimittäin. Kun kerran ollaan HC-matsissa, niin kai mä voin koittaa tähän muutenkin saada niitä longshotteja, niin saada niitä kamoja. Oh yeah. Mun niinku tuomioks koituu jatkuvasti sen maan silleen. Otan granaatin käteen tässä aukealla, jos kaikki näkee mut ja pidän sitä hetken kädessä ja se on siinä 2 sekuntia kun tikku paskassa. Totta kai joku ehti ampua mun siinä välissä. Ei vitsi, kun ois saanut 13. Mikä ase? Oh, okei. Okay. Sitä obsidian skinia en ole vielä muuten grindannut millekään. Kai se voisi yli graulle ottaa, nimittäin se on mun ykkösase Warzoneissa nykyään. Kai se sille on vähän OP, mä en tiedä onko sitä nyt nerfattu tai jotain tämän päivityksen myötä. Eikö siihen vähän voisi jotain rekoilia nostaa nimittäin? Ottaen huomioon, että se on assault rifle, niin ei se kyllä paljon paskaakaan heilu. Kun sillä ampuu, niin tulee jotkut aiemmat kodit mieleen, kun ei ollut vielä niin paljon rekoilia missä aseissa. Niin kuin nyt tämän kodin jälkeen, kun mä oon kattonut jotain BO2 gameplay tyyli, se näyttää niin oudolta, kun ne aseet ei heilu. Muutaman longshotin sain ja vissiin päädyttiin kuitenkin ihan reilusti yli yhden KD:n. Näin. Ai soolossa on pakko vetää crossplayilla. Onks aina ollut silleen? Itse asiassa muuten just taisi mulla tuli ollut crossplay koko ajan päällä tässä. Jep, koska mä oon pelannut viimeksi Warzone PC:llä, se oh my god. Mut jos se crossplay on tässä pakollinen, niin en mä kyllä halua pelaa pleikalla PC-pelaajia vastaan, niin mä menen pelaa PC. Much later. No niin, tässä on nyt pari päivää vierähtänyt, kun en mä tajunnut, että siellä PC:llä on vielä se joku vajaa 40 gigan päivitys odottamassa. Niin, en oikein ehtinyt kuvaa sitä enää sinä päivänä. Ja tosiaan tossa pari päivää sitten oli myös toi Pleikka Vitosen reveal-eventti. Eli näytettiin se konsoli ekaa kertaa ja näytettiin pelejä, mitä sille tulee, jne. Suurin osa teistä varmaan nähnyt ton konsoli jo, mutta jos ette ole, niin tässä se on, kuten huomaatte, niin vähän erilainen. Vähän tommonen futuristinen. Ja mä kyllä oikeesti tykkään tosta designista. Kun sehän siis paljastettiin silleen, että se oli pystyssä se konsoli. Anni tossa taas sitä bugia, ettei voi tappaa porukkaa, mikä tää homma. Niin mä olin vähän se, että okei, ihan siisti näköinen. Mä toivon vaan, että se pystyy pistämään myös vaakatasoon. Sit löytyi kuva, missä se on vaakataso.
vaakatasossa. Ja se on tosi hyvä mulle. Mä todennäköisesti tuun pitää sitä vaakatasossa. Ja jotenkin vaakatasossa näyttää mun mielestä vielä paremmalta. Se tapa, miten se konsoli niinku esitettiin. Se oli ihan hiton siis. Se musiikki ja kaikki ja semmonen seinä, missä meni niitä juttuja. Mä menen tänne bensasemalla. Ja no tossa striimi. Aha. No niin. Joo, joka suunnasta tulee. Tota mä ehkä vihaan eniten Warzone. Siis tottakai Battle Royale-peleihin kuuluu se, että sä voit jäädä parin tai kolmenkin tiimin väliin. Se on väärästään, kun se tapahtuu. Tossa striimissä ei paljon mistään spekseistä puhuttu, mutta... Hei, come on. Mut kaikki mitä niistäkin on kuultu aiemmin, niin kuulostaa kyllä erittäin hyvältä. Ja pelitkin näytti erittäin hyviltä. Mä kyllä jäin vähän kaipaamaan semmoista yhtä isoa julkistusta tai traileria vielä. Vaikka GTA 6. Siis ees joku vaikka 30 sekunnin teaseri, joka kertois vaikka ihan vaan, että mihin se tulee sijoittumaan tai tälleen. Ja mä luulin, että me saadaan. Se oli kunnon semmonen boner kill, kun se alkaa se striimi. Ja tuli Rockstarin logo, mä olisin, oh my god, oh my god. Ja sit se oli GTA 5, pleikka 5:lle. Yes! Why did I move here? Yes! Yes! I guess it was yes! the weather. Yes! Or the... I don't know, that thing. That magic. No! No! Seuraava Spider-Man-peli näytettiin. Siinä tullaan pelaamaan Milesilla, ja se on myös se nimikin, Spider-Man Miles Morales. Sitä peli on kuvailtu silleen, että jos miettii vaikka Uncharted-pelisarjaa, että se peli on vähän niinku se Lost Legacy Uncharted-peleistä. Että se on niinku ihan oma pelinsä, mut ei niinku ihan niin suuri skaalaltaan, eli semmonen niinku yhtä eeppinen tai välttämättä pitkä. Semmonen kunnon jatko-osa tolle PS4 Spider-Manille on vielä tulossa joskus myöhemmin. Mut silti mä odotan sitä erittäin paljon. Kyllä mä silti uskon, että se tulee olemaan niinku ihan laaja ja pitkä peli. Se näytti siltä, että sijoittuu taas New Yorkiin, mutta talvella. Et musta on aika lailla copy-pastannut sen New York-mapin ja lisännyt siihen talvijuttuja. Ja ehkä jotain muutakin totta kai. Mun mielestä se on hyvä vaan, koska siis mieluummin se, kun ne keksis jonkun ihan tyhmän sijainnin, mihin jostain kumman syystä mennään. Spider-Man New York, ne kuuluu yhteen ja se mäppilä hiton siisti. Horizon 2, mikä se nimi oli, Forbidden West, se näytti tosi hyvältä. Mä en ole itse pelannut sitä ekaa vielä läpi, mulla olisi tarina kesken, mutta ennen kuin se jatkoa tulee, niin pitää pelaa läpi. Sitten on tulos uusi Ratchet & Clank. Siitä mä oon tosi hypeessä. Siis mehän ei vissi saatu Ratchet-peliä nyt PS4:lle, jos se laskee sitä niinku remakea sit ihan alkuperäisestä. Niin tosi siisti saada oikeesti uusi Ratchet & Clank-peli. Ja trailerin perusteella siihen pitää joidenkin eri todellisuuksien välillä, joka näytti ihan hiton siistiltä. Ja oli tosi näyttävän näköinen ja gameplay näytti tosi hauskalta. Ja tuli kunnon nostalgiapärinät siitä. Okei, tää on käyty. No niin. Well, that was a load of shit. Mun hiiriä jumi. Yeah, throwing knife. Yes. Sitten semmonen peli kuin Returnal näytti tosi mielenkiintoiselta. Vissi joku tommonen avaruusseikkailu, missä on paljon jotain mysteerejä ja trippaavia elementtejä. Olettaisin ainakin, että tosi semmonen niinku jännä tunnelma. Ja monet semmosista, no en mä tiedä voiko sanoa indie-peleistä, mutta niinku oletettavasti pienemmän budjetin peleistä näytti myös tosi mielenkiintoiselta. Ja semmonen peli kuin Deathloop näytti ihan hiton siistiltä. Kun se traileri alkoi, mä oon silleen, mut sit jossain siinä niinku trailerin puolessa välissä, se alkoi näyttää hiton siistiltä. Se onks... Mulla jää hiiri jumiin tähän hiton kameran jalkaa. What a shame. Mä olis tarvii langattoman hiiri, ei tästä yhtään mitään. Ja kun mä pelaan suht pienellä senssillä, niin pitää liikuttaa hiirtä aika paljon. Ja tää on viimeinen. Come on nyt. Mä haluan edes yhden tapon niinku se itse pelissä. Kuten mä sanoin tän videon alussa, niin mun kiinnostus Warzone on ehkä vähän laskenut. Totta kai, tää on aina periaatteessa niinku sama peli, sama mappi. Totta kai nytkin tää on tullut paljon uutta. Siis jotain tämmösiä niinku Most Wanted kontrakteja. Ja sit tulee jotain supply helikoptereita. Sit tulee niinku ampuu niitä alas, että saa aika hyvää luuttia. Ja myös tulee bunkkerit aiemmin. Ja sit jotain fire saleet. Kaupassa on kaikki halvempaa. Ja sit on jailbreakkejä, jotka jotenkin toimii silleen, että jos on vaikka squadi, kolme sit squadista kuolloa, yksi on elossa, ja sit on jailbreak. Ne kaikki kolme, jos ne spektaa vielä sitä matsia, ne pääsee takas peliin. Noin se mun mielestä toimii. Kyllä tähän tulee paljon uutta tällä, mutta siis kuitenkin, you know what I mean. Periaatteessa tämä on niinku samaa. Ja jotenkin tuntuu, että nykyään jokainen matsi tässä pelissä on semmoista kunnon niinku vääntöä. Ja aina pitää vääntää ihan huolella hiki päässä ja niinku kunnon semmoista niinku intensiivistä. Joo, mä oon Miro, mä oon mun Fallille hipfireen, huhuu. Mulla ei nyt riitä fokus tähän peliin. Et tuntuu, että tää pelimuoto ei enää ole niin hauska, vaan enemmänkin niinku kilpailullinen. Vaikka ei oo mitään ränkkisysteemiä tai mitään. Okei, okay. Vaikka on tää edelleen tosi hauskaa, etenkin jos niinku pelaa friendien kanssa. Ja mä oikeastaan muuten pelaakaan tätä nykyään. Ja kertokaa siellä kommenteissa myös, mitä mieltä te olitte tosta Pleikka Vitosen reveal-eventistä. Missä kaikki nyt on? Tästä ei tuu yhtään mitään.
Jumalauta. Mut joo, tää video oli tässä. Jättäkää liikaa tällä videolla, jos tykkäsitte Mega Tilan mun kanava, jos te olette tehnyt niin, ja Mega Messeromo IG:ssä. Ei siinä muuta, se on moro.